tänään meillä on elokuva Yö armahtaa. Kyseessä on Mika Kaurismäen ohjaama ja käsikirjoittama elokuva, jonka tapahtumat sijoittuvat Suomeen ja Helsinkiin aivan korona-ajan alkupuolelle. Katsotaan millaisesta leppasta on kyse. Vantaan Myyrmäessä aamupäivällä pahoinpidelty mies on kuollut vammoihinsa sairaalassa. Mähän on kiinni, sä tiedät. Kaikki on kiinni. Talon parasta. Mä en mene kotiin ennen kuin mä olen päättänyt, että jäänkö mä sinne vai lähdenkö. Hei, Irta, terve! Tää on kiinni. Saanko mä jäädä siksi aikaa, että mä saan puhelimen ladattu? Tarinan keskiössä on kolme miestä, jotka uppoutuvat syvälliseen keskusteluun viinin ääressä kiinni olevassa baarissa, jonka kohtaloa ravintolarajoitukset uhkaavat. Baarimikko Heikki, jota esittää Pertti Sveholm, tarjoaa keskusteluapua ystävälleen Ristolle, jota esittää Kari Heiskanen, jolla on juuri päättynyt vaikea työvuoro terveydenhuollon ensilinjassa. Ilta saa uuden käänteen, kun baarin pelmahtaa kännykkälaturia kaipaava muukalainen, jota esittää Timo Torikka. Radiossa raportoitu lähimmään tehty tuore murha herättää Heikissä ja Ristossa epäilyksiä. Onko joukkoon liittynyt uusi tuttavuus poliisin etsintä kuuluttamaan murhaaja vai kertomansa mukaisesti vain tuleva isoisä odottamassa tietoa lapsenlapsensa syntymästä? Mukaan joukkoon saapuu vielä Riston vaimo, joka pistää hänet lujille tiukulla kysymyksillä. Katsotaan tähän väliin tekijähaastattelut. No siis tämä tekotapahan on poikkeuksellinen. Yleensä elokuvaan tehdään käsikirjoitus, mutta tällä kertaa me tehtiin vain raamit. Toisin sanoen kukin näyttelijä päätti itse sen, että kuka on ja minkälainen henkilö, ja suunnilleen sen, että minkälaista kohtaloa hän kantaa. Ja sitten Mika Kaurismäki ohjaajana viipaloi ja rakensi sen, niin kuin sen konstellaatio, että mihin nämä tarinat ja henkilöt sijoittuvat. Ja siis tämähän on näyttelijän kannalta ihan mielettömän haastavaa ja hurjan hauskaa, kun koko ajan on semmoinen tunne, että mä voin itse päättää ja tehdä mitä tahansa, ja se kaikki on oikein. No, mehän ollaan tuolla porukalla tehty aikaisemmin jo 2000-luvulla, 2008 muistaakseni, tehtiin kolme viisasta miestä, joka oli niin kuin hyvin pitkälle samalla metodilla tehty. Me ollaan hyviä kavereita näiden näyttelijöiden kesken, että käydään usein keskusteluja ja jutellaan ideoista, ja aina heillä on kova halu niin kuin myöskin tehdä jotain muuta kuin mitä ne yleensä aina tekee. Että just tämmöistä elokuva, joka on aina hyvin, ne on usein hyvin formatoituja, dialogit on tietynlaisia ja kaavamaisia, että aina niin kuin heillä on kova halu tehdä sitä, ja itsekin haluaa tehdä jotain muuta sellaista, missä niin kuin saa todellakin näytellä näyttelijät, ja kohtausten ei tarvitse olla välttämättä tietyn sekuntien mittaisia, että voi niin kuin tuottaa materiaalia, yritetään luoda niin kuin erilainen kerronta ja sitä kautta saavuttaa erilainen tunnelma. Eli ikään kuin olisi normaali kaveri-ilta ollut siinä. No, melkein. Joo, ja se oli itse asiassa se, mihin vähän niin kuin tähdättiinkin, että siitä häviäisi semmoinen niin kuin se tekemisen ja esittämisen maku, ja että siinä pääsisi semmoiseen ihan siihen hetken intuitioon. Tuossa, mä en muista nyt tuossa yöarmahtaa leffassa, oliko siinä semmoisia hetkiä, mutta ainakin siinä kolmessa viisassa miehessä oli semmoisia, että yhtäkkiä niin kuin unohdettiin tyystin, että meitä ylipäänsä kuvattiin, että jossain vaiheessa jopa ruvettiin puhumaan toisillemme oikeilla nimillä, eikä muistettu niitä roolinimiä ollenkaan. Mika joutui ne sitten niin kuin putsaamaan sille käyttökelpoiseen kuntoon. Meidän täytyy soittaa poliisille. Ja sitä tiedä, jos siellä on joku ase tai joku, jos se huomaa, että me ollaan yhteyksissä poliisiin, niin me ehkä on huolestunut. Onko se tullut? Jos se häipää, se on ulkona. No, mutta silloin tää puhelin täällä vielä. Ai niin. Onko se tullut? Noniin. Joo. No, rööki tuli vedettyä. Joo, hei, anteeksi, mä otin sulta yhden pikkusikarin. Joo, ei mitään. Mähän en normaalisti polta, mä vaan jotenkin, kun tässä nyt... Hei, ootellessa, otatko vielä lasillisen? No, jos ei siitä ole kauheasti vaivaa. No.
roolihenkilöä näyttelee, niin sitähän on ikään kuin se ihminen. Että sitä niin kuin menee siihen, että sitä ei tavallaan mieli ei jakaudu kahtia, että olisi Timo Torikka ja sitten olisi tämä Juhanin roolihenkilö, vaan sitä ajattelee niin kuin ne Juhanin ajatuksia. Että se on semmoinen oma näyttelemisen tekniikkansa myöskin tavallaan se, että pystyy erottamaan ikään kuin sen, keskittyy siihen hetkeen, että mä olen nyt tämä Juhani ja koko se tavallaan menneisyys ja kaikki, mitä sen ihmisen mukanaan tulee. Anu Sinisalo, joka on loistava näyttelijä, tulla pölähti paikalle ja kamerat käyvät ja veti heti jauhot suuhun. Ja mä ajattelin, että herranen aika, nythän tässä joutuu tappelemaan vaimon kanssa niin kuin enemmän kuin tosielämässä koskaan. Ja siihen syntyi kyllä hirveän vahva vääntö. Anu on onneksi myöskin siis ihminen, joka hyvin herkällä vaistolla pystyy lukemaan tilannetta ja johdattelemaan sitä. Et se oli lopputulos sitten kuitenkin hyvin nautinnollinen. Emme tienneet, olimme päättäneet alustavasti vaan se, että mitä ammatteja edustamme ja kuinka monta lasta meillä on. Mutta oikeastaan sen kummempaa ei päätetty. Ja sitten se muotoutui siinä tehdessä, mikä se heidän suhteensa on. Ja oikeastaan sellaisessa tilanteessa niin sitä ei voi ratkaista mitenkään teknisesti. On niin kuin mentävä hyvin paljaana siihen tilanteeseen ja reagoitava. Tietysti tässä vaiheessa elämääni niin itselläkin on kokemusta kyllä kaikenlaisista ihmissuhteista, niin tokihan sieltä tulee siis niin kuin välittömästi ikään kuin muistumia ja syöttöä ja näin poispäin, mutta ei tämä mitään autofiktiota kuitenkaan ole, että tämä rakentuu niin kuin sen niin kuin tämän taiteellisen työn ehdoilla. Rahoitusta ei ollut, tehtiin ihan... Ei ollut, se oli edullisesti tehty elokuva. Se edullisesti, mutta omalla riskillähän tämä tehtiin, että ei tälläkin mitenkään... Mutta se on lähtökohtakin, koska jos saada elokuvalle rahoitusta, niin siihen menee aikaa ja sitten sinulla pitää olla käsikirjoitus. Niin ilman käsikirjoitusta et saa mistään mitään. Niin kun tässä ei ollut, niin ei me yritetty mistään saada rahoitusta siinä vaiheessa, että luotettiin. Tehtiin omilla resursseilla ja sitten nyt on saatu myytyä sitten. No, Nelonen on mukana tässä. Ja sitten on saatu jälkitukea vähän tuolta säätiöstä ja noin laboratorio tämmöisiin kuluihin. Ja sitten on myyty ulkomaille muutamiin maihin, että sieltä on saatu muun muassa Saksaan teatterilevitykseen ja HBOlle jonnekin ja näin, että sitten on saatu se rahaa sitten, että on saatu maksettua kulut, mutta ei ole vielä rikastuttu kyllä. Mä näin sen nyt siis ensimmäisen kerran leffateatterissa Münchenissä, me oltiin Fünfseen filmfestivaalilla tämän kanssa, jossa se esitettiin kolmesti muistaakseni. Mä olin siellä katsoin sen itse ensimmäisen kerran niin kuin saksalaisen festivaaliyleisön kanssa. Ja se oli tosi jännittävä se kokemus ja mä jotenkin niin kuin ajattelin, että tämä on kyllä aivan omanlaisensa elokuva. Et mä en niin kuin tiedä yhtään vastaavanlaista elokuvaa kuin tämä Yö armahtaa on. Et siinä on jotenkin niin oma klanginsa, että ihan jo sen takia se kannattaa nähdä. Tässä tehtiin kaikki kohtaukset yhdellä otolla ja se on se tämän työn luonne. Että se mikä tapahtuu, niin se on oikein. Ja tietysti siis ohjaajahan pystyy jälkikäteen sit editoimaan ja leikkaamaan ja jossain määrin ohjailemaan sitä tapahtumaa. Ei tapahtuman kulkua sit enää. Se mitä näyttelijät ovat näytelleet, se on siellä. Mutta se viritystila ja se, niin kuin se ikään kuin se tunnelma, niin sen... Niin kuin hyvin isosti ja ratkaisevalla tavalla ohjaaja pystyy päättämään. Hyvää vappua. Hyvää vappua. Mä sain tän syksyllä auki. Sitten tuli tää kriisi. Tää palaa tänään. Tässä on se pelottava ajatus, että tää on se katastrofi, jota kohti mä olen kulkenut monta vuotta. Pois. Yö armahtaa oli erilainen elokuva, joka pistää ajattelemaan elämää ja kuolemaa. Meillä kaikilla on omat ilot ja murheet, mutta miten käsittelemme niitä? Tässä elokuvassa kolmikko purkaa omia kohtaloitaan ja ovat tukena toisilleen, mutta entä jos siellä ei ole ketään, kenelle purkaa tuntojaan?
Yö armahtaa -elokuva saattaa sinut miettimään, että miten toimisit noissa tilanteissa. Antaisitko periksi vai löytyykö sinusta vielä se taistelija sielu, joka ei anna periksi koskaan? Leffa oli hieman rujo, mutta niin oli aihekin. Elokuva oli kuvattu viikossa ja säät vaihtelivat samassa tapaa kuin oikeassakin elämässä, eli välillä sataa ja sitten taas paistaa. Jos tässä tarinassa ei olisi ollut näin loistavia näyttelijöitä, olisi tämä metodi tehdä elokuvaa epäonnistunut. Annan Yö armahtaa -elokuvalle 2,5 tähtiä. Kiitos taas seurasta. Nähdään ensi kerralla uusien elokuvien parissa. Moi moi!